sieltä tullu Mitsubishi tullu. Tullukko Mitsubishi tullu? Teinä on Mitsubishi. Misu tullu kahtomaan, onko heiluvaitia Misu. Misu tullu kahtomaan, onko heiluvaitia. Nyt minulla on arvoitus tässä. Arvoitus kauhea on kaikille. Arvoitus ja kilpailu, jossa on mahtavaa palkinto. Eli arvuutella, että mikä tämä on. Vaihtoehdot ovat seuraavat. Vaihtoehto 1, Paavo Väyrynen. Vaihtoehto 2, Hila Vitkutin. Vaihtoehto 3, Arne Tanninen, Washington. Vaihtoehto 4, jokuin muu. Kas noin. Nyt vaan heittämään arvauksia, mikä on kysymyksessä. Eli onko kysymyksessä 1, eli Paavo Väyrynen, vaihtoehto 2, Hila Vitkutin, vaihtoehto 3, Arne Tanninen, Washington, vai vaihtoehto 4, jokin muu? Kiitoksia. Ja Misu lähti kahtelemaan hiiluvaitia. Näkyykö teille Mitsubishille? Tuolla te on Misu. Onko teillä Misulle hiiluvaa? Misu se teillä konnehen luona. Vippatoo teillä konnehen luona Misu. No miuko se? No niin, ei näkyy näin elävätti hiiluvaa. No. Ja tosiaankin. Tämän kilpailun mahtava palkinto on kuu taivaalta. Eli oikein vastanneiden kesken arvotaan kuu taivaalta. Me lähdetään Mitsun kanssa tuppaan hetkeksi.